From Yugoslavia and the Cosmos, number 6, Vladislav Bogicevic. From England, number 8, Kevin Keegan. Representing Holland, number 9, Rudy Kroll. Also from Holland and the Cosmos, number 11, Johan Neeskens. Representing Austria, number 12, Bruno Pestai. From France, number 14, Michel Platini. Number 15, from Italy, Paolo Rossi. From Yugoslavia, number 18, Nenad Stojkovic. Representing Italy, number 19, Marco Tardelli. From West Germany, number 21, Harald Schumacher. And from Italy, number 22, Dino Zoff. The assistant coach of the European All-Stars from Czechoslovakia, Josef Venglat. The coach of the European All-Stars from West Germany, Jupp Derwall. And the playing captain of Europe from West Germany, number 2, Franz Beckenbauer. And now, for the rest of the world All-Stars, from Kuwait, number 1, Faisal Al-Dakil. From the United States and the Cosmos, number 3, Rick Davis. From Algeria, number 4, Lakhtar Belloumi. Representing the United States and the Cosmos, number 5, Giorgio Pinaglia. From Peru, number 6, Jaime Duarte. From Brazil, number 7, Falcao. From Honduras, number 8, Roberto Figueroa. Representing Brazil, number 9, Junior. Also representing Brazil, number 10, Zico. From Japan, number 12, Yasuhiko Okudera. From Brazil, number 14, Oscar. From Colombia, number 15, Astolfo Romero. Representing Mexico, number 16, Hugo Sanchez. Number 17, from Brazil, Socrates. From Honduras, number 21, Julio Cesar Arzun. From Cameroon, number 22,
Thomas Nkono. The assistant coach of the Rest of the World All-Stars from Brazil, Antonio Ferreira. The coach of the Rest of the World All-Stars, also from Brazil, Tele Santana. And the honorary captain of the Rest of the World team from Brazil, Edson Arantes de Nascimento Pelé. The FIFA officials for tonight's game, all from the United States. The referee, David Socha. The linesman, Toros Kibrichian and Tino DiPolito. And the fourth official, Howard Kohlpfeifer. MTV täällä Giant Stadium, New Jersey. Hyvät ystävät, tervetuloa tänne miljoonakaupungin New Yorkin tuntumaan, missä pelataan tänään jalkapalloottelu, jota ette ole ennen maailmassa nähneet. Kyseessä on maailman nuorison hyväksi pelattava jalkapalloottelu. Tämän tulot menevät lyhentämättömänä Yhdistyneiden kansakuntien lastenrahaston kehitysmaiden avuksi, auttamiseksi. Ja mukana tässä ottelussa ovat yhdellä kertaa lähes maailman kaikki tämän hetken parhaat jalkapalloilijat. Vastakkain on Euroopan joukkue ja muu maailma. Eurooppa pelaa tänään valkoisessa peliasussa, muun maailman joukkueen peliväri on vihreä. Ja pitemmittä puheitta sitten tällä kerralla Euroopan joukkueen kokoonpanoon, missä numerot on annettu aakkosjärjestyksessä siten, että pienimmän numeron eli ykkösen on saanut Italian Giancarlo Antonioni, joka onkin avauksessa, mutta ehkäpä on parempi ottaa tuo kokoonpano aivan perinteisesti, että maalivahti ensin ja sitten kenttäpelaajiin. Euroopan joukkueen maalissa kukapa muu kuin Italian maailmanmestari Dino Ciò. Hänen pelinumeronsa tänään on 22. Ja sitten Euroopan joukkueen puolustuksessa numero 1 Marco Tardelli, Italia, 9 Ruud Krol, Hollanti, tai pitäisikö nyt sanoa sitten Italia, sillä hän tällä hetkellä pelaa Italiassa Napolin joukkueessa. Bruno Pezzai, numero 12, kotimaahan on alun pitäen ja edelleenkin Itävalta, joskin tällä hetkellä hän pelaa Saksan liitotasavallassa Eintracht Frankfurtin joukkueessa. Ja numero 18 on Jugoslavian Nedad Stojkovic. Sitten keskikenttäpelaajina on numero 2 Franz Beckenbauer, joka on myös Euroopan joukkueen kapteeni. Keisari Francis. Ja sitten siellä keskikentällä pitäisi olla numero 5 Portugalin Humberto Coelho. Ja sitten numero 1 Italian Giancarlo Antonioni. Ja Eurooppa heti tässä on ottanut ohjat käsinsä, kuten ehkä odottaa saattaakin, sillä Eurooppa tässä ehdottomasti on etukäteissuosikkina. Mutta vielä noihin kokoonpanoihin Euroopan joukkueen kärkipelaajina ovat numero 4 Zbigniew Boniek, Puola. Hänkin on sittemmin hiljattain siirtynyt tämän kilpailujen jälkeen Italian leipiin Juventuksen joukkueeseen. Ja 2 muuta kärkimiestä tuolla, kukapa muu kuin täällä valtavan suosion saanut italialainen Paolo Rossi. Hänen numeronsa on 15 ja kun joukkueet tulivat kentälle, niin tuntui siltä, ettei täällä ketään muita ollutkaan kuin italialaisia. Ja italialaisiahan on New Yorkin miljoonakaupungissa todella satoja tuhansia. Ja minä uskon, että kaikki, jotka kynnelle ovat kykeneet, ovat tänään täällä kannustamassa maan miehiään.
Ja sitten on Euroopan joukkueen kärjessä myöskin Neuvostoliiton piskuinen ja nopea numero 3 Oleg Blochen. Muun maailman joukkueen kokoonpano. Maalissa on ihme maalivahti Thomas Nkomo, kotimaa Kamerun. Häntä emme MM-jalkapallon aikana nähneet kotimaisissa kuvaruuduissamme, mutta nyt meillä on sitten puolitoista tuntia aikaa tarkastella tämän maalivahdin työskentelyä. Ja muun maailman joukkueen puolustuksessa numero 6 Jaime Duarte, Peru. Numero 4 ja numero 14 Oscar, Brasilia. Numero 15 Astolfo Romero, Kolumbia. Ja numero 9, hänhän on Brasilian Junior. Ja keskikenttämiehinä sitten numero 7 Falcao, Brasilia. 17 Socrates, Brasilia. Ja 10 Chico, Brasilia, siis Brasilian keskikenttätrio. Ja kärkimiehinä 4 Lakhdar Belumi, Algeria. Numero 5 Giorgio Ginalia, Italia, tai pitäisikö sanoa USA, joka myöskin täällä ennen peliä suoritussa esittelyssä sai valtavan suosion tältä loppuun myydyltä stadionin yleisöltä. Ja vielä 3. mies muun maailman joukkueen kärjessä, hän on Meksikon Hugo Sanchez. Ja kukapa muu kuin Paolo Rossi siellä, Rossi Beckenbauer. Ja tämän ottelun erotuomarina on amerikkalainen David Sokka, 44-vuotias jalkapalloerotuomari, ja rajamiehinä ovat amerikkalaiset hekin. Täällä selostamon puolella punainen lippu kädessään on rajamiehenä Toros Ibritian, ja kuten nimikin ehkä sanoo, niin hän ei ole alun pitäen amerikkalainen, on syntynyt Syyriassa, mutta tullut USA:han vuonna 1954 ja sitten saanut myöskin maan kansalaisuuden. Ja toisena rajamiehenä keltainen lippu kourassaan tuolla selostamoja vastapäätä on Gino Ippolito, ja kuten nimikin sanoo, niin mies on alun pitäen Italiasta, mutta on sitten hänkin saanut USA:n kansalaisuuden. Ja näin on ottelun ensimmäistä puoliaikaa nyt kun nuo tärkeimmät asiat, eli kokoonpanot ja ottelun tuomaristo on saatu tässä luetelluksi, kulunut jo hieman yli 5 minuuttia. Ja pelin tilanne on edelleenkin 0-0. Euroopalla tässä on selvästi ollut pieni alkuote käsissään tai hallussaan, jaloissaan kai, ja paremminkin pitäisi sanoa, kun on puhe jalkapallosta. Tämä ottelu televisioidaan suorana tai nauhoitettuna lähetyksenä kaiken kaikkiaan yli 60 maahan, ja tuollaisena pienenä kuriosteettina mainittakoon, että Euroopassa tämän lähetyksen vastaanottaa sellaiset jalkapalloilun mahtimaat kuin Italia, Saksan liittotasavalta ja Suomi. Ja Dinotsov siellä Euroopan maalissa osoitti jälleen kerran kykynsä. Dinotsovhan on maalivahti, joka on pelannut Italian maajoukkuessa yli 100 maaottelua, kaiken kaikkiaan 106 maaottelua. Hän on jo 40-vuotias, ja erikoista on se, että vasta 26-vuotiaana Zoff pelasi ensimmäisen A-maaottelunsa. Mutta sen jälkeen onkin ollut sitten herra ja Hidalgo tuolla maalin suulla.
Siikko numero 7 muun maailman joukkueessa. Tämä Giants Stadium täällä, tai stadion täällä New Jerseyhän on Kosmoksen kotikenttä ja katselijoita on tänään täysi huone, kaiken kaikkiaan 79 000. Ottelu on ollut jo hyvän tovin loppuun myyty. Ja kuten mainittu, tämän ottelun kaikki tulot, niin pääslipputulot kuin televisiointi ja mainostulotkin menevät vähentämättömänä UNICEFin lastenrahaston hyväksi, jotta maailmassa hätää kärsivät nuorukaiset saisivat täten hyvin kiperästi kaipaamaansa avustusta. Siikko. Valitettavasti muun maailman joukkue ei yrityksistä huolimatta saanut mukaan lainkaan argentiinalaisia pelaajia. Ardiles oli tulossa tänne vielä muutama päivä sitten, mutta eipä vain hänkään ole täällä paikalla. Ennen kaikkeahan täältä tietenkin kaivattiin ja kaivataan, se täytyy sanoa, kohuttua tähteä Diego Maradonaa, mutta näin ainakin väitetään, ettei hänen nykyinen seuransa Barcelona antanut tälle hankkimalleen tähdelle pelilupaa. Menee ja tiedä, onko tuo sitten ainoastaan tekosyy vai onko tässä sitten jotain muutakin syytä takana, ettei Diego Maradona ole täällä paikalla. Mies valkoisissa jalkapallokengissä on Falcao. Kaiken kaikkiaanhan tämä on nyt jo 3. UNICEFin järjestelyissä, tai UNICEF on siis mukana totta kai näissä hyväntekeväisyysotteluissa. Tämä on kaiken kaikkiaan järjestyksessään 3. jalkapallon hyväntekeväisyysottelu, mutta aikaisemmat ottelut niissä ei tällainen tähtikatras ollut kentällä kuin mitä tällä hetkellä on. Ensimmäinen ottelu pelattiin aikanaan Saksan liittotasavallassa ja sitten toinen Espanjassa. Lohken. Ja siinä antoi Blochen todella loistavan syötön, mutta itse keisari Franz Beckenbauer teki kyllä nyt 1000 taalan missauksen tuossa maalin edessä. Olisi nyt olettanut, että hän kyllä olisi pystynyt tuosta äskeisestä tilanteesta toimittamaan tuo pallon maaliin. Ei voi syyttää Franz ainakaan sitä, että tämä kentän pinta olisi hänelle outo, sillä Beckenbauer pelasi aikanaan, kuten varmasti muistatte, 4 vuotta New Yorkin Cosmos-joukkueessa ja tällä samaisella stadionilla. Täällähän on tämä keinopinta, keinonurmi ja pallon käyttäytyminen sillä on aivan erilaista kuin luonnollisella nurmipinnalla. Luumi. Siikko. Sokrates.
ratkaisemaan. Lohkin on vetäytynyt tällä hetkellä hän on juuri tuossa keskikentällä, mutta hetki sitten oli täällä vasemmassa laidassa. Bauer, joka aikanaan esitteli lähes erehtymätöntä, tai aikanaan se oli täysin erehtymätöntä hänen syöttötyöskentelynsä. Nimenomaan oli kuullut noista millimetrin tarkoista syötöistään ja saattoi mennä saattoi tapahtua sellaistakin, ettei yhden ottelun aikana hän antanut yhtään harhasyöttöä. Jos nyt sitten tietenkin oikein tarkasti noita syöttöjä otti, niin saattoi joku sitten laskea, että jokunen harhasyöttö oli, mutta joka tapauksessa harhasyöttöprosentti oli varmasti häviävän pieni. Finaalia. Bonnier. Ottelun alkuhetket ehkä olivat valkoasuisen Euroopan joukkueen lievää painostusta, niin nyt on tilanne huomattavasti tasoittunut. Ja myöskin vihreäasuinen muun maailman joukkue tekee erittäin hienoja hyökkäyksiä, kuten yritti siinäkin rakentaa. Joka hyökkäys päättyi sitten juniorin laukaukseen, mutta Lahken. 80 maaottelua, mies joka valittiin Euroopan parhaaksi jalkapalloilijaksi muistaakseni vuonna 1975. Toisena neuvostoliittolaisena maalivahti Lev Yashinhan sai tuon kunnian vuonna 1963. 15 minuuttia on nyt pelattu ottelun ensimmäistä puoliaikaa ja tilanne on edelleenkin tasan 0-0. Ei tule kulmapotkua. Hyvin tuli Romero sieltä vastaan ja katkaisi tuon tilanteen ja todella kyllä nämä herrat, jotka nyt kentällä ovat, tuon pallon kyllä hallitsevat. Kun katselee näitä henkilökohtaisia taitonäytteitä, niin ei voi muuta kuin ihailla. Juuri kun ehdin tänne kertoa, että kuinka hyvin tässä pallo hallitaan, niin eikö silloin tietenkin Anton Joonin pitänyt mennä pilaamaan tuota kehumistilanne ja antoi siinä sitten melko helposta paikasta täydellisen harhasyötön. Kuinka nyt miljoonien arvoinen Bonnier. Stoichkovic, Lahken, Antonioni. Ja siellä on rajamiehen lippu ylhäällä, kyllä Vaistio.
tuossa keskikentällä. Sitten Tardelli, Beckenbauer. Onnistunut Beckenbauer syötössään. Naglia. Junior. Jättää hyvin taakse Falcaolle. Zico. Lumi. Sokrates, brasilialainen. Lumin keskitys, hyvä keskitys, mutta hienosti siellä otti kerta kaikkiaan upeasti. Siinä nyt nähtiin tuota taidon näytettä, kun Euroopan joukkueen Coelho huoletti pallon ahtaassakin paikassa hienosti rinnallaan ja antoi sen Soffille, mutta nyt jo peli toisessa päässä. Mutta muun maailman joukkueen puolustus tai keskikenttä onnistui kuitenkin tuon Euroopan tilanteen katkaisemaan ja niin lähtee kehittelemään omaan hyökkäystään. Falcao. Pelumi täällä oikeassa laidassa. Jälleen tulee tuo samainen keskitys ja jälleen sama mies kuin aikaisemminkin onnistui katkaisemaan. Kerta kaikkiaan erinomaisen korkealle nousee Coelho. Lohkin. Romero. Hieno puolenvaihto tänne toiselle puolelle. Junior oli siinä kyllä hieman liian ahtaassa paikassa. Häneltä napattiin pallo pois ja ei se täällä ehkä vaati siitä jopa vapaa potkua muun maailman joukkueelle, mutta ottelun amerikkalainen erotuomari David Sokka näytti, että antaapa peli mennä vaan, ei siinä mitään kierroilua ja väärää hommaa ollut ja niin peli sitten jatkuu. Sokrates. Duarte. Falcao. Falcaon laukaus, vaikka se vaikutti, ja kovinkaan suurta hätää ollut ottaa tuo pallo haltuun. Vapaa potku Euroopan joukkueelle. Nyt ottelun ensimmäistä puoliaikaa on tällä hetkellä pelattu hieman vajaat 22 minuuttia ja tilanne on edelleenkin 0-0. Konjet. Siinä oli Euroopalla todella hyvin vaarallinen tilanne. Ehkäpä tuon Beckenbauerin missaaman tilanteen jälkeen toiseksi vaarallisin, mutta eipä siitäkään mitään tullut. Junior. Falcao. Sokrates upeasti rinnalla alas. Junior. Falcao, ja nyt tulee melko varmasti korkea keskitys, kuten tuleekin. Falcao. Ehdottomasti vaarallisin paikka, mikä tässä ottelussa on muun maailman joukkueella ollut. Duarte antoi hyvän syötön taaksepäin Falcaolle. Tämä laukaus osui sitten eurooppalaisjoukkueen puolustukseen. Siitä meni pallo Kulmuriksi, joka on jo annettu. Sitten Stojkovic.
Larkin. Ja oikeastaan totta kai hän seurasi tilannetta, mutta ei ollut millään lailla huolissaan eikä syytä ollutkaan, että tuosta nyt mitään sen ihmeellisempää olisi tullut. Sokrates. Runsaat 20 minuuttia on vielä aikaa ottelun ensimmäistä jaksoa ja tilanne edelleenkin 0-0. Kyllä Thomas. Nyt todella kyllä Kamerunin maalivahti Thomas Nkono lähti kyllä kovin uhkarohkeasti tuolta maalistaan ulos, mutta kun kerran lähti, niin suoritti hommansa loppuun saakka. Ja siitä syntyikin todella vaaran paikka, jonka oman joukkueen puolustus onnistui kuitenkin torjumaan, mutta tilannehan jatkuu. Algerian Belumi. Hänen laukauksensa on kuitenkin vailla osoitetta. Samanaikaisesti kun tässä vielä tulee tuo edellinen tilanne tuolta muun maailman maalilta ja siitä huomaatte todella kuinka Thomas Nkono uhkarohkeasti lähti maalistaan ulos ja tämän jälkeen Junior pukkasi pallon kulmuriksi. Larkin. Hänen syöttönsä katkaistaan siinä. Katkaisijana oli muun maailman joukkueesta Oskar. Kyllä Euroopalla on tämän pelin ensimmäisen vajaan puolen tunnin aikana hienokseltaan ollut kyllä ote, mutta johtomaalia se ei kuitenkaan ole saanut aikaan. Joskin onhan muun maailman joukkueella myös ollut siinä muutama vaarallinen paikka. Mutta jos nyt työvoittoa pitäisi tässä vaiheessa antaa, sellaista hän ei jalkapallossa tunneta, kuten hyvin tiedätte, niin työvoiton perusteella kyllä voisi Euroopalle tässä yhden maalin antaa, mutta kun ei ole ollut tullakseen, niin ei. Kao. Vielä pelaaja numero 7. Sokrates numero 17, mutta hänen syöttönsä ei kuitenkaan tavoittanut sieltä tällä hetkellä kärkineestä Sanchezia. Hänen pelinumeronsa on 16 ja niin Eurooppa pääsee hyökkäämään. Ja sitten maali, sen viimeistelee Chico numero 10. Ja näin on muu maailma siirtynyt ottelussa 1-0 johtoon, kun ottelun ensimmäistä puoliaikaa oli pelattu hieman yli 28 minuuttia. Ensin kärjessä George Ginalia järjestelee tilannetta, syöttää tuonne oikealta. Sieltä tuli kova laukaus, sen teki Sanchez ja Zoff ei onnistunut torjumaan tilanteen kuin puolittain. Ja sen jälkeen olikin Chicolla sitten helppo
tilaisuus viedä muu maailma 1-0 johtoon, kun ottelun ensimmäistä puoliaikaa oli todella pelattu hieman vajaat 20 tai noin 28 minuuttia. Juuri kun olin ehtinyt kertoa, että ehkä Eurooppa olisi ansainnut tässä vaiheessa työvoiton, eli johtomaalin, niin muun maailman joukkue tuo maalin teki. No, mikäpä siinä. Eihän tässä nyt niin kynsin hampain kiristetyin ryppyotsin pelata. Kyseessähän on enemmän tai vähemmän näytösottelu, jossa tietenkin on sen verran kunniakin kysymyksessä, että kun MM-jalkapalloilussa Eurooppa ehkä vastoin kaikkia ennakko-odotuksia otti 4 ensimmäistä sijaa, eli sai joukkueet mitaliotteluihin, niin nyt on sitten puolestaan muun maailman joukkueella tilaisuus ottaa revanssi Euroopan tähtisikermästä. Sai numero 12. Ja sitten Koniekin yllättävä laukaus hieman ohi maan. Jälleen Koniek, joka tuntuu tekevän kovasti töitä Euroopan joukkueessa. Antonioni saatuaan syötön Petsailta. Mahkin ei kuitenkaan tavoittanut tuota Koniekin syöttöä. Beckenbauer. Stojkovic. Beckenbauer uudelleen. Beckenbauerhan pelasi vielä päättyneellä kaudella Bundesliigassa, eli Saksan liittotasavallan korkeimmalla sarjaportaalla Hamburger Sportverein joukkueessa. Tosin loppukaudesta kärsi lievistä loukkaantumisista ja sitten on ainakin tällä hetkellä niin kuin lopettelemassa tuota aktiiviuraansa, mutta joskus sen tietää. Tapauksiahan on, että ja silloin tällöin sama mies pelaa useampiakin niin sanottuja jäähyväisotteluja. Sokrates, hyvä syöttö keskeen, mutta Euroopan puolustus siellä onnistuu torjumaan ainakin väliaikaisesti. Zoffin paraatitorjunta, Chico. Kyllä nyt oli muun maailman joukkueella todella hieno paikka. Siinä numero 16 pääsikin laukaisemaan ja tulisesti laukaisikin, eli Sanchez. Mutta Zoff Euroopan maalissa esittää upean torjunnan. Laukaus tuli hänen ja Euroopan onnekseen melko kohti maalia. Ei nyt aivan kohti maalivahtia, mutta nopealla
reagoinnillaan. Zoff onnistui tuon tilanteen torjumaan. Rossi. Antonioni. Beckenbauer. Siellä jo näytti, että valkopaitainen, ja kyllä peli katkaistiinkin. Siellä oli tosiaan valkopaitainen eurooppalaispelaaja paitsiossa. Oletin jo, ettei tuomari tuota tilannetta katkaistu, kun muun maailman joukkue sai pallon, mutta oli sittenkin ehtinyt viheltää pelin poikki jo sitä ennen. No niin, nopeasti tässä on aina ottelu saatu käyntiin. Turhat katkot ovat toistaiseksi olleet poissa. Ja siinä täydellinen hassi Euroopan joukkueelta, ja niin Belumi pääsee kuin varkain viemään muun maailman joukkueen 2-0 johtoon, kun ottelun ensimmäistä jaksoa pelattu nyt täyteen 35 minuuttia. Siinä oli todella monenkin miehen harhapotkua ynnä muuta, ja niin Belumi onnistui tuossa tilanteessa, jossa ei todella voinutkaan epäonnistua, vieden muun maailman joukkueen vastoin kaikkia ennakko-odotuksia nyt jo 2-0 johtoon. Tässä vielä joku aika sitten ennen ottelua täällä yksi ja toinen oli epätietoinen siitä, että mitäkä tapahtuu, mikäli ottelu olisi tasan varsinaisen peliajan jälkeen. Nimittäin Sitkiä Suhus täällä kertoivat, että tällöin pelattaisiin ensin jatkoaika, normaali 2 kertaa 15 minuuttia jatkoaika, ja mikäli peli vielä senkin jälkeen olisi tasan, niin sitten suoritettaisiin rangaistuskilpailu voittajan selville saamiseksi. Tällainen jatkoaika ja rangaistuskilpailu hyväntekeväisyysottelussa ja näytösottelussa tuntuisi kyllä hieman omituiselta. Ja niinpä ainakin tämänhetkinen tieto on se, että mahdollisen tasapelin sattuessa normaalipeliään jälkeen tulos jää sellaiseksi. Niin, tällä hetkellähän tuosta ei tarvitse kantaa huolta, nyt kun muu maailma johtaa ottelua 2-0. Coelho. Beckenbauer. Sitten Rossi. Italialaisten kansallissankari Koniek. Antonioni. Ja niin siellä maailman joukkueen puolustus torjuu tilanteen kulmuriksi, tulee ja loistava torjunta kertaa kaikkiaan. Siinä nyt saimme nähdä tämän Kamerunin maalivahdin nopean reagointikyvyn. Suorastaan uskomattomalta tuntui tuo tilanne, mutta niin vain kävi, että Thomas Mpono onnistui 67 maaottelun kokemuksellaan torjumaan tuon tilanteen sen jälkeen, kun Euroopan joukkue pääsi pukkaamaan aivan muutamasta metristä. Etteivät puheet hänen hämmästyttävästä taidoistaan ole turhia. Siinä sen verran kompuroi, että menetti pallon jälleen Koniek. Sitten Antonioni. Kyllä juttu on niin, että vaikka Eurooppa tuo tuota palloa tuonne muun maailman joukkueen puolustusta kohdin melko hyvin, niin jossain vaiheessa siinä tulee sitten sormi suuhun Euroopan joukkueelle, eli hidastellaan kovin paljon eikä päästä
nopeilla syötöillä laukaisupaikkoihin. Tuo muun maailman joukkueen puolustus, joka koostuu pääasiassa näistä brasilialaisista jalkapallotaitureista, on kyllä osoittautunut hyvin vaikeasti läpäistäväksi, oikeastaan ainakin numeroiden valossa toistaiseksi mahdottomaksi läpäistä. Ja yleisö osaa täällä antaa suosiotaan hyville esityksille, jalkapallotaitoa korkeimmalta tasolta. Loistava puolenvaihto. Chico ja Junior. Sokrates pienellä vippauksella yritti sillä tavoitella kärkipelaajaa, mutta siinä ei syöttänyt mennyt aivan 100% perille. Muun maailman joukkue kuitenkin edelleenkin hyökkäämässä ja pallo jälleen Sokratesilla. Sitten Falcao. Maalintekijä Belumi. Petsain jalasta pallo yli päätyrajaan, tulee kulmapotku oikealta puolelta. Ensimmäistä peliaikaa on jäljellä enää hieman yli 4 minuuttia. 41 minuuttia tulee täyteen ja siinä tukevatekoinen hieman tuollainen kulmikas Giorgio Chinalia, joka pelaa Kosmoksen joukkueessa. Chinalia oli siellä paitsiossa. Tämä ottelu pelataan täällä New Jerseyssä, mutta näin ei kyllä ole, johtuen siitä, että niin kuin jo heti kohta pelin alussa sanoin, niin uskoisin, että tämän 80 000 yleisön valtaosa on, jos se on aivan italialaisia, niin ainakin italialaista syntyperää olevia, ja totta kai heidän sympatiansa ovat Euroopan joukkueen puolella. Kiitos italialaisten ja ennen kaikkea sen, että Italia voitti maailman mestaruuden. Ja näin on ymmärrettävissä sekin, että juuri hetki sitten, jokin aika sitten, hän kuului pieniä vihellyksen poikasiakin, kun ehkäpä yleisön mielestä Euroopan joukkue antaa muun maailman joukkueelle liikaakin pelitilaa tuossa jopa oman maalinsa lähituntumassa. Falcao. Jonka syöttö ei Falcaolle kuitenkaan onnistunut, siitä Euroopalle rajaheitto. Hollannin Ruud Krol, joka oli mukana MM-kilpailussa niin 74 kuin 78kin, eli 2 kertaa MM-hopeaa. Beckenbauer. Rossi. Boniek. Kyllä vaan muun maailman joukkueen puolustus onnistuu siellä sekä onnella että taidolla varjelemaan oman maalinsa. Tykitys ei ole vielä johtanut Euroopan joukkueen maalitilin avautumiseen. Mitä tapahtuu nyt, kun menossa on Chinalia?
Ja jälleen Junior, moneskohan kerta tämä mahtaa jo ollakaan, kun Junior pukkaa pallon yli päätyrajan. Hän on siinä hyvin ollut katkaisemassa näitä eurooppalaisia. Nyt alkaa olla kiire ja tuo pieni kiire tuottaa myöskin epätarkkuuksia noissa syötöissä. Hetken kuluttua ottelun ensimmäinen puoliaika on kulunut umpeen. 45 ensimmäistä peliminuuttia ovat nyt takanapäin. Ja ottelun erotuomari USA David Stokka puhaltaa ensimmäisen puoliajan päättyneeksi. Ja ensimmäisen jakson jälkeen poistumme tauolle muun maailman johtaessa peliä 2-0. Näin olemme valmiit alkamaan ottelun toisen puoliajan ja muu maailmahan johtaa ottelua ensimmäisen jakson jälkeen 2-0. Ja kun maalintekijät aina ovat jalkapallootteluissa tärkeitä, heidät aina muistetaan ja heitä kehutaan, niin otetaan nyt sitten hieman tarkempia henkilötietoja näistä muun maailman joukkueen maalintekijöistä. 1-0 syntyi, kun ottelu oli pelattu noin 28 minuuttia ja maalinhan teki silloin Brasilian Chico, joka on tällä hetkellä Brasilian parhaiten palkattu ammattilaisjalkapalloilija. Siellähän nuo palkkiot eivät ole aivan yhtä huimaavia kuin mitä ne ovat ehkä jossain muualla, mutta huimaavia joka tapauksessa, sillä Chicon vuositulot ovat tällä hetkellä tietojen mukaan noin 2 miljoonaa Suomen markkaa. Hän on kyllä saanut parempia tarjouksia ulkomailta, mutta haluaa pysyä uskollisena kotiseuralleen, eli Flamengolle. Ikää hän on Chicolla tällä hetkellä 29 vuotta ja hän on pelannut kaiken kaikkiaan 77 maaottelua Brasilian joukkueessa. Ja kaiken kaikkiaan on Chico tehnyt yli 600 maalia, noin 650 maalia noin runsaassa 600 pelaamassaan seura- ja maaottelussa. Siis toistaiseksi on ollut tahti maali per ottelu suurin piirtein. Ja muun maailman toisen maalinhan teki Algerian Lakhdar Belloumi, kun ensijakso oli kulunut noin 35 minuuttia. Tämä Belloumihan on pelaaja, joka varmasti esimerkiksi Saksan liittotasavallassa muistetaan ehkäpä hieman katkerastikin, sillä MM-jalkapalloilussahan Algeria aiheutti ensimmäisellä kierroksella suuryllätyksen voittamalla Saksan liittotasavallan 2-1. Ja tuossa ottelussa tämä Belloumi teki ottelun ratkaisevan maalin. Ja hänet muuten valittiin viime vuonna 1981 Afrikan parhaaksi jalkapalloilijaksi. No niin, tässä nyt tuli melko paljon tietoa oikeastaan tuosta ensimmäisen puoliajan maalintekijöistä ja nimenomaan ensimmäisen puoliajan maalintekijöistä samalla, kun toista jaksoa on nyt käyty jo 3 minuuttia. Ja kun tuonne kentälle katselee, niin siellä on Euroopan joukkue ainakin tehnyt vaihdoksia. Maalissa näyttää olevan Schumacher, pois on jäänyt siis Tino Zoff. Maaliin on tullut Saksan liittotasavallan Harald Schumacher. Ja Kevin Keegan, numero 8, on myös kentällä. Kukas sieltä on pois? Täytyy olla siis, aivan oikein, Blahkin on pois. Neuvostoliiton Blahkin on saanut tehdä tilaa Kevin Keeganille. Ja sitten näyttää kentällä olevan myöskin tässä oikeassa laidassa nenäni edessä numero 11, hän on Neyskens. Ja niinkö on, että Boniek on poissa? Kyllä taitaa olla niin, että Puolan Zbigniew Boniek, joka mielestäni oli ensimmäisellä puoliajalla aivan Euroopan käynnistäviä voimia, on poissa tuosta Euroopan joukkueesta, mutta syystä tai toisesta näin on joka tapauksessa. Kyllä, Boniek on poissa, siellä on Beckenbauer mukana ja siellä on Antonioni mukana.
Jupp Derval, joka on Euroopan joukkueen valmentaja, on tehnyt tämän vaihdoksen, on poistanut Bonjekin. Saattaahan olla, että Bonjek on itsekin ehkä pyytänyt päästä huilaamaan, kun tuli ensimmäisellä puoliajalla ahertuksi sen verran kovaa. Ei toimenpiteitä. Tolpan kautta pallo menee yli päätyrajan ja siinä tulee muun maailman joukkueelle maalipotku. Paolo Rossi oli hieman epäonninen tossa, mutta enemmän onnea hänellä oli jalkapalloilun maailmanmestaruuskilpailuissa, missä Rossi teki 3 maalia, eli hattutempun hat-trickin Brasilian joukkuetta vastaan, sitten ampui 2 maalia. Sen jälkeen ottelussa Puolaa vastaan ja loppuottelussakin teki Italian ensimmäisen maalin 6 maalillaan. Paolo Rossi oli MM-jalkapalloilun maalintekijä kuningas. Entä muun maailman joukkueen vaihdot? Samalla kun siinä nyt tapahtuu ottelun ensimmäinen ainakin noin näyttävämpi, rajumpi taklaus. Numero 6 Duarte oli ensimmäisellä joukkueen valmentaja, Jupp Derval tuli jo mainituksi. Taklaajana tuossa tilanteessa Ruud Krol, Hollanti, eli maaottelujen suhteessa eräs Euroopan joukkueen kokeneimpia pelaajia. No niin, ja sitten vihdoin ja viimein tuo muun maailman joukkueen vaihtoon. Siinä ei ole tehty kuin yksi ainoa vaihto, ja niin näyttää olevan, että keskushyökkääjä, italialaissyntyinen nyttemmin kylläkin jo USA:n kansalainen Giorgio Chinaglia on poissa, ja hänen tilallaan on hyvin eksoottinen pelaaja, nimittäin Kuwaitin Faisal Al-Dakhil, joka MM-kilpailuissa teki kautta aikain maansa ensimmäisen MM-maalin. Hänen pelinumeronsa on 1, on tuossa keskikentällä keskushyökkääjä. Kuten varmasti olette huomanneet, niin molemmat joukkueen maalivahdit pelaavat verryttelyhousuissa, tai ainakin polvet ja sääret suojattuina. Tämä siitä syystä, että kuten ensimmäisellä puoliajallakin mainitsin, niin tässä pelataan keinopinnalla, keinonurmella, ja kun tällaiselle nurmelle valjain jaloin, tai siis iho osuu tuollaista keinopintaa kohden vasten, niin siinä tulee niin sanottuja palovammoja, ja maalivahti, jos kuka siinä joutuu tietenkin heittäytyessään väistämättömästi tuolle pinnalle. Nyt hyvä tilanne. Päättyy kulmapotkuun. Kyllä, aivan oikein. Kyllä siellä Krol leippaili hieman liikaa, ja hänen jaloistaan, turha siinä Krollin on päätään pyöritellä, kyllä hänen jaloistaan pallo meni yli päätyrajaan muun maailman kulmapotkuun oikealta puolelta. Beckenbauerin hieno syöttö oikeaan laitaan. Antonioni, mutta hän ei kuitenkaan onnistunut siinä ohittamaan brasilialaispelaajia. Lumi, maalintekijä. Egan. Heiskens.
Siinä antaa harhan syöttö sitten Keegan. Ilman rauhallisesti muun maailman puolustus on nuo tilanteet hallinnut. Siellä on kyllä jalkapallo taito korkeimmillaan tuossa puolustuksessa, jonka rungon siis muodostavat Brasilian joukkueen pelaajat. Petsai. Kotimaa Itävalta. Sitten Beckenbauer, Saksan liittotasavalta. Antonioni, Italia. Rossi, jota tällä kertaa otettiin väärin. Siitä tulee sitten vapaa potku tuosta rangaistusalueen rajan tuntumasta. Euroopan hinkka. Maalivahti Nkomo. Euroopan joukkueen mielestä muuri ei ole tarpeeksi kaukana. Yritettiin roikkupalloa maalin takanurkkaan, mutta maalivahti Kamerunin Thomas Nkomo otti hyvin kevyesti. Hänellä väitetään olevan aivan erikoinen ponnistusvoima, että mies pystyy ponnistamaan hyvin korkealle noissa torjunnoissaan, ja äsken ainakin tuo torjuminen oli hänelle kovin helppoa, kuten se oli tällä kertaa myöskin Harald Schumacherille, joka tuli siis Tino Zoffin tilalle Euroopan joukkueessa. Keegan. Ja Keegan onnistuu kaventamaan 1-2. Siinä oli kyllä hieno eurooppalaisyhdistelmä, nopeat seinäsyötöt, ja niin Keegan loppujen lopuksi sinetöi tuon Euroopan joukkueen avausmaalin, kun ottelun toista puoliaikaa oli pelattu noin 12 minuuttia, eli koko ottelun peliaikaa kulunut täten 59 minuuttia. Ja tilanne on näin kaventunut 1-2. Hieman paitsiolta haiskahtava tilanne, mutta syöttöhetkihän siinä ratkaisee, eli hetkellä jolloin tuo syöttö annettiin, niin ilmeisesti tuomariston mielestä Keegan ei silloin vielä ollut paitsiossa. Eikä varmasti ollutkaan. Rajamies oli erittäin hyvin kyllä tuossa sijoittuneena, että kyllä hän varmasti olisi tuon lippunsa nostanut pystyyn, mikäli tilanne olisi ollut paitsio. Jälleen Keegan. Isco. Sitten täältä vasemmalta löytyy Sanchez. Rossi. Beckenbauer. Franz Beckenbauer lähikuvassa. Maailmanmestari vuodelta 1974 ja Saksan liittotasavallan MM-joukkuessa hän pelasi myöskin jo vuonna 1966 sekä 70. Tuo vuoden 1966 MM-finaali
joka silloin pelattiin Lontoon Wembleyn stadionilla, on varmasti eräs kaikkein dramaattisimpia finaaleja, mitä kautta aikaan on pelattu. Silloinhan Englanti voitti jatkoajalla Saksan liittotasavallan 4-2 ja vieläkin puhutaan siitä ratkaisevasta maalista, oliko se maali vai ei. Kun pallo ponnahti ylähirrestä maaliviivalle ja rajatuomari Neuvostoliiton Bakramov silloin kylmästi näytti, että pallo kävi maalissa. Niin, sitä ei ole kukaan pystynyt todeksi näyttämään, ettei se siellä olisi käynyt, kuin ei myöskään sitä, että se olisi siellä käynyt. Sen verran vuosien takaista MM-loppuotteluhistoriaa. Sokrates. Ja vaihtomiehenä peliin tullut Faisal Al-Dakhil, Kuwaitin pelaaja, ei siinä kuitenkaan päässyt laukaisemaan jälkitilanteesta sitten. Ja niin Eurooppa sitten vaihtaa. Kyllä minä jo ensimmäisen jakson jälkeen vähän odottelin, että keisari Frans olisi sieltä otettu pois, mutta näin ei vielä silloin tapahtunut. Ja nyt kentälle tuli hänen tilalleen numero 14. Hän on Ranskan Michel Platini. Michel Platini, joka Ranskassa viimeksi pelasi Saint-Étienne'n joukkueessa, mutta on hänkin nyt sitten siirtynyt Italiaan ja mihinkäs muuhun joukkueeseen kuin Juventukseen. Italian Juventus on todella vahvistunut hyvin paljon. Hyvä joukkuehan se on ollut jo aikaisemminkin ja nyt näistä Italian ulkopuolisista pelaajista sinne ovat tulleet tälläkin hetkellä kentällä, taikka tässäkin ottelussa mukana olevat Puolan Zbigniew Boniek ja Ranskan ja nyt vaihdossa kentälle tullut Michel Platini. Ja myöskin muu maailma sitten innostuu vaihtoihin. Kentältä tulee pois. Niin sieltä tulee pois numero 6. James Duarte, Peruno Duarte, ja peliin tulee aito amerikkalainen numero 3 Rick Davis, Cosmosin joukkueen pelaaja. Ja Davisillä on maaotteluja USA-joukkueessa 20. Ottelun toista puoliaikaa on tällä hetkellä pelattu runsaat 18 minuuttia ja tilanne on muun maailman eduksi 2-1. Hollannin Johan Neyskens, numero 11 siis Euroopan joukkueessa, pelaa hänkin nyt tavallaan kotikentällään, sillä hänen nykyisen seuransahan on New Yorkin Cosmos.
Sanchez. Siellä ja Kevin Keegan ennen kaikkea vaatii jo rangaistuspotkuakin, mutta tätähän ei tullut. Keegan siellä kovasti näytteli, että pallo olisi osunut muun maailman joukkueen pelaajan käteen, nimenomaan käteen sellaisessa mielessä, että se olisi aiheuttanut rangaistuspotku, mutta näinhän ei ollut. Sen ratkaisi ottelun erotuomari. Ja en ole muistaakseni tässä ehtinyt ensimmäisen puolen tilastosta kertoa, että ensimmäisellä jaksolla Euroopalla oli 10 laukausta ja muun maailman joukkueella 11 laukausta maalia kohden. Ja maalivahdin torjuntoja muun maailman joukkueella 4 ja Euroopan joukkueella 3. Ja kulmapotkuja ensimmäisellä puolella oli eurooppalaisilla 4 ja muun maailman joukkueella 3. Ja paitsioitakin vielä Euroopan joukkueella 2 ja muun maailman joukkueella 4. Siinä oli tilastotietoa sitten sellaisille, jotka mahdollisesti näitä tilastoja ensimmäisellä jaksolla itsekin pitivät. Tai heille niitä tietoja oikeastaan on tullut antaakaan, mutta niille, jotka eivät ehkä pitäneet. Rossi. Rossilla ei sitten ainakaan MM-kilpailujen jälkeen ole minkäänlaisia kenkähuolia, sillä tullaan tulee italialaiset. Hän lupasivat Rossille kengät loppujääkseen. Latini. Davis. Hyvä syöttö tuohon maalin eteen. Ja sieltä Sanchez ohjasi pallon yli maalin. Davisin syöttö maalin eteen ja tuossa Sanchez ohjasi pallon yli maalin tosi vaikeasta paikasta. Nyt hyvä tilanne, mutta paitsi. Salakao. Pelumi. Davis. Ja näin saa muun maailman joukkueen sydräjäheiton. Selvempi paitsi, jos siinä ei ole. Ja näin saa muun maailman joukkueen sydräjäheiton.
hyvääkin selvempi. Paitsi jos siinä ei ole nyt kyllä mitään puhumista tuohon. Ja kaiken lisäksi vielä Schumacher onnistui torjumaankin Falcaon jatkolaukauksen. Platini. Roll. Hieman protestoi tuohon erotuomarin ratkaisulle, kun hän vihelsi pelin poikki. Ja siinä mukaan olisi Eurooppa päässyt vapaaseen maalipaikkaan. No pääsikin, kun vastaavasti muun maailman joukkueen puolustus lopetti peliin. Ja yleisö ei täälläkään tunnu oikein hyväksyvän tuota puolustusvoittoista pelityyliä. Mutta tämähän kuuluu kuvaan silloin, kun pelataan jalkapalloa. Yleensä niin on, että joukkue, joka johtaa, niin sillä ei niin hirveän suurta kiirettä ole. Varsinkin jos tuo hyökkäyksen aikaansaaminen vaikuttaa hieman vaikealta. Mutta tällaiset nopeat hyökkäykset ovat aivan asia erikseen. Platini. Sitten Eurooppa ja Platini tuomassa palloa ylös. Keegan etsii vapaata paikkaa, ei kuitenkaan saanut palloa. Saa nyt. Neiskens. Ja maalivahti Thomas loukkaantuu, Nkomo siinä loukkaantuu, saa joka tapauksessa tuossa torjunnassa pallon haltuunsa. Sokrates tuomassa siellä palloa ylös. Sitten vaihtomiehenä peliin tullut Faisal Dakhil. Junior. Sokrates. Ja Euroopan vuoro tehdä jälleen vastaisku. Tällä kertaa se kuitenkin menee hukkaan, kun Platini antoi syötön tuonne vasempaan, tai yritti antaa syöttöä vasempaan laitaan. Sen muun maailman puolustus katkaisi. Sitten Neiskens. Platini. Lumi. Ja Stojkovic siinä katkaisi tilanteen, pallo yli päätyrajan, muun maailman kulmapotku, se tulee tuolta oikealta puolelta. Sen antamisessa ei tällä kertaa todella viivytelty ja tuosta tuleekin paha tilanne, Schumacher torjuu. Ja jo MM-jalkapallosta muistamme, kuinka Schumacher lähes poikkeuksetta aina käynnisti pelin nopealla heitolla. Niin tapahtui myöskin tällä kerralla. Rossi. Falcao. Juuri kun aioi sanoa, että Rossi ei tässä ottelussa ole pahemmin häikäissyt, niin Falcao kyllä häikäisi. Sokrates, Davis, Falcao. Ja siinä Sokrates epäonnistui, mutta muun maailman joukkue ei kuitenkaan menettänyt palloa. Juniorin syöttö sen sijaan oli niin huono, että menetti. Platini.
Ja jälleen Platinilta täydellinen harhasyöttö ja hän onkin siinä hieman harmissaan tuosta syntyneestä tilanteesta. Al-Dakhil, Belloumi. Runsaat 30 minuuttia, noin lähes 32 minuuttia nyt jo pelattu ottelun toista puoliaikaa ja tilanne on edelleenkin muun maailman eduksi 2-1. Tällä toisella puoliajalla on siis Eurooppa pystynyt kaventamaan ja maalin viimeisteli silloin, kuten varmasti hyvin muistamme, Kevin Keegan, mies kuvassa numero 8. Antonioni. Sitten Platini, toivottavasti tällä kertaa hieman paremmalla osoitteella. Hyvä onkin osoite. Coelho. Stojkovic. Eero Tardelli. Sai. Ja Keegania siellä kohdeltiin hieman väärin. Euroopalle vapaa potku. Matkaa on kyllä maaliin sen verran paljon, että tuskin siitä nyt yritetään suoraa laukaisua maaliin saakka. Se ei kyllä kovin helpolla onnistu. Mutta tuo onnistuu. Betsai onnistuu siinä tasoittamaan tilanteeksi 2-2 vapaapotkun jälkitilanteesta. Ja näin on Eurooppa tasoittanut pelin 2-2, kun otteluaikaa oli sen toista puoliaikaa pelattu runsaat 33 minuuttia, ehkä 30,5 minuuttia. Ja näin on tilanne 2-2. Hyvin on Eurooppa noussut tuosta muun maailman 2-0 johdosta tasatilanteeseen 2-2. – 78 minuuttia oli siis pelattu koko ottelua. Kun numerot muuttuivat 2-2. Ja jo yhteen aikaan silloin, kun muu maailma johti 2-0, niin kerroin tuosta epäselvyydestä, että tuleeko tässä jatkoaikaa vai eikö tule jatkoaikaa. Sitä ei todella kukaan aivan 100% varmuudella tuossa pelin alkuhetkilläkään vielä tiennyt, koska täällä näitä eri vaihtoehtoja liikkui aina miehen mukaan. No nyt tässä kohta nähdään, että tuleeko tai eikö tule, mikäli peli on varsinaisen jakson jälkeen tasan 2-2. Sokrates. Antonioni. Davis, Falcao, niin pallo kulkee vihreäpaitaisilta toiselle. Tuohan on kahden miehen show, nyt saa Junior pallon. Ettei vaan kostaudu tuo leikittely. Keegan, hyvä syöttö oikeaan laitaan Neiskensille. Rossi.
Ja siellä sitten Petsain laukaus ohi maalin. Vielä jäljellä, mikäli erotuomari ei sitten syystä tai toisesta ole antanut tälle toiselle jaksolle hieman lisää aikaa. Siinähän pikkuviivästyksiä on tapahtunut, mutta tuskin nyt kuitenkaan niin paljon, että aikaa olisi tullut, ja jos onkin tullut, niin ei varmasti minuuttia kauempaa. Mutta senhän tietää ainoastaan ja yksinomaan ottelun erotuomari. Latini, Coelho ja maalivahti Nkomo. Sanchez. Kohtuullisen hyvää jalkapalloviihdettä tässä on joka tapauksessa meille tarjottu tämän ottelun aikana. Joskin, katsotaanpa tämän tilanne loppuun. Rossin laukaus, joka meni Oskarin jalasta yli maalin, ja näin Eurooppa saa kulmapotkun. Se tulee vasemmalta puolelta. Niin juuri aloin sanoa, tai jo sen ehdinkin sanoa, että kohtuullisen hyvää jalkapalloviihdettä tässä on meille tarjottu. Joskin suuri panos, tuollainen raju taistelu ottelusta on puuttunut, kuten olettaa saattoikin. Mutta tässä ei ihan hampaa tirvessä ja ryppyotsaisina pelata tuosta voitosta. Kun ei sittenkään ole kysymys aivan maailman mestaruudesta. Tardelli. Ja Petsai siellä vielä tyylikkäästi hyppäsi ilmaan, ettei vaan maalivahti Tuomasen Nkomo loukkaantuisi. Pienestä tilasta on Dakhil pääsi laukaisemaan, ja niin tekee Eurooppa nopean vastaiskun. Antonioni. Ja jälleen maalivahti siellä ulkona. Belumi, Siikko uudelleen, Sokrates, Siikko. Brasilialaiset pelaajat sieltä tulevat väellä ja voimalla. Sitten on vuoro Euroopan joukkueella jälleen tehdä oma hyökkäyksensä. Rossi. Heiskens. Latini.
syöttää tuonne Antonionille, ei kuitenkaan siinä onnistunut. Näin pääsi Oskar katkaisemaan. Sokrates. Kolmisen minuuttia peliaikaa vielä jäljellä ja tilanne on 2-2. Nyt maali puoleen tai toiseen, niin se joukkue voittaa. Ei noilla syötöillä. Velho. Ja kyllä Keegan siinä aivan oikein vaatii omalle joukkueelleen kulmapotkua. Ei pallo hänen pukkauksestaan mennyt päätyrajan yli, vaan se osui muun maailmanjoukkueen puolustukseen, mutta se tilanne on jo ohi, se on ollutta ja mennyttä. Rossi. Antonioni. Ja maalivahdille tapahtui nyt kyllä paha lipsahdus. Thomas Nkomo oli siinä nyt ehkä hiemankin liian ylimielinen ja Antonionin laukaus menee kuin varkain tuonne maaliin ja näin on Eurooppaa siirtynyt ottelussa. Nyt uskallan sanoa tai uskaltaisin ja uskallankin sanoa ratkaisevaan 3-2 johtoon, kun peliaika on jäljellä enää vain noin 1,5 minuuttia. Mikäli ei sitten tuota jatkoaikaa ole tullut tai lisäaikaa ole tullut, eli ottelun 88 minuutin kohdalla Antonioni on vienyt Euroopan tässä ottelussa johtoon 3-2. Siinä hänen laukauksensa, se on kyllä kova, mutta maalivahti Thomas Nkomo oli niin hyvin sijoittunut, että kyllä hänen olisi pitänyt pystyä tuo tilanne torjumaan, kun sen kerran käsinsäkin sai, mutta sitten käsistähän se lipsahti kuvassa nähdyllä tavalla tuonne maalin perukoille ja tuo lipsahdus on tällä hetkellä vienyt Euroopan 3-2 johtoon ja mitä todennäköisimmin voittoon, mutta eipä nuolaista ennen kuin tipahtaa, vaikka tässä kummankaan puolta ei toki ollakaan, kun kyseessä on mitä suuremmassa määrin tällainen ystävyysottelu, hyväntekeväisyysottelu, jonka tulot siis menevät UNICEFin toiminnan tukemiseksi ja ennen kaikkea, jotta maailman hätää kärsivät lapset saisivat kipeästi tai kaipaamaansa avustusta. Maailman suosituin urheilumuoto jalkapallo on valittu erääksi tämän avun välimuodoksi. Jalkapallohan pelataan ylivoimaisesti eniten tai harrastetaan ylivoimaisesti eniten kaikista urheilumuodoista ympäri maailmaa. Ja miljoonat lapsetkin pelaavat tuota jalkapalloa aina päivittäin. Juniorin syöttö, hieman hätäinen syöttö vielä siinä ottelun viimeisillä hetkillä ja niin erotuomari viheltää pilliinsä ja tämä järjestyksessään 3. UNICEFin toimeenpaneva hyväntekeväisyysottelu on päättynyt ja tässä ottelussa nähtiin paljon maaleja, niitä nähtiin kaiken kaikkiaan 5. Muun maailman joukkue johti ensimmäisen jakson jälkeen 2-0, oli vahvasti voitossa kiinni. Mutta yllättävää kyllä, Euroopan joukkue pystyi nousemaan tuosta 0-2 tappioasemastaan ensin tasapeliin ja sitten aivan ottelun loppuhetkillä kuin varkain jopa voittoon saakka. Ja näihin näkymiin päätämme tällä kerralla täältä Amerikan puolelta, missä jalkapalloilu muuten on voittanut ja voittamassa kaiken aikaa lisää alaa. Ja pienenä erikoisuutena vielä lopuksi kerron sen, että Italian maailmanmestaruus on myös Amerikassa saanut niin paljon huomiota osakseen, että alkaneella jalkapallokaudella 19 tai alkavalla jalkapallokaudella 1982-83 joka sunnuntai televisioidaan yksi Italian ensimmäisen liigan ottelu suorana lähetyksenä Italiasta USAhan, ei vähiten tietenkään sen takia, että täällä asuu niin paljon italialaisia. Mutta kuten sanottu, tämän ottelun Eurooppa, muu maailma on voittanut täällä
New Jerseyssä. Ennakkosuosikkina pidetty Eurooppa odotettua niukemmin maalein 3-2. Toivottavasti olette viihtyneet kanssamme. New Jerseyn pimenevä yö täällä lauantai-iltana sanoo teille näkemiin.